No niin. Hyvä yleisö, tervetuloa seuraamaan kulttuurivihkojen keskustelua tänne kulttilavalle. Meillä on juuri vastikään ilmestynyt tällainen 50-vuotisjuhlanumero vuonna 1973, kun kulttuurivihkot perustettiin, niin tapahtui myös Chilessä sotilasvallankaappaus Salvador Allenden vasemmistohallitus joutui väistymään ja Allende sitten kuoli siinä yhteydessä ja alkoi tämä Augusto Pinochetin diktatuurin aika, jota kesti varsin pitkään. Jo kulttuurivihkojen toisessa numerossa Chile solidaarisuus oli hyvin vahvasti esillä. Se lehti oli pitkälti tätä Chile-teemaa. Ja nyt meillä myös tässä 50-vuotisjuhlanumerossa on tämän historia, kulttuurivihkojen oman historian läpikäynnin ohella myös tällainen pieni Chile-teema. Ja siinä yhtenä kirjoittajana on meidän tämänkertainen vieraamme Elisa Vistuva-Lorca. Tervetuloa. Kiitos. Olet kirjoittanut tässä juhlanumerossa. Tämä juhlanumero on jutun kuvataiteilija Soledad Zakista, joka saapui Suomeen pakolaisena tämän vallankaappauksen jälkeen. Kerrotko hieman hänen elämästään ja taiteestaan? Joo. Tosiaan Soledad Zaki saapui perheensä kanssa Suomeen 73 ihan ensimmäisten pakolaisten joukossa. Ja hän lukeutuu näihin moniin chileläisiin, jotka ovat sitten jättäneet pysyvän jäljen suomalaiseen taide- ja kulttuurielämään elämäntyöllään. Mutta että mä kerron lyhyesti tästä, mitä kirjoitinkin Soledadin elämäntyöstä. Tosiaan vallankaappauksen takia hän joutui lähtemään. Hän oli luonut uransa, siis syntyi vuonna 1937 Santiago de Chilessä ja opiskeli siellä nuorena Chilen taideakatemiassa. Hänhän oli tosi monipuolinen taiteilija sekä kuvataiteilijana, siis maalasi, taidemaalari. Hän on myös taidegraafikko, mutta että tavallaan ura oli jo lähtenyt tosi hienosti käyntiin siellä Chilessä ennen vallankaappausta. Ja hän tavallaan loi sitten uudestaan täällä Suomessa uransa, mistä tuli sitten tunnetuksia, sai paljon arvostusta täällä. Mutta että Soledadin ehkä semmoinen tunnetuin tavaramerkki, ironista sanoa ehkä tässä yhteydessä, mutta se, mistä hän niin kuin sai eniten näkyvyyttä jo Chilessä ollessaan, oli tällaiset paperileikkaukset, mustavalkoiset, hyvin voimakasaiheiset, graafiset paperileikkaukset, joissa hän kuvasi Chilen kansaa, työväestöä, maalaisväestöä, alkuperäiskansoja ja tietenkin itse tuki presidentti Salvador Allendea, Unidad Popularia. Hänen silloinen aviomiehensä Rolando Vistuba työskenteli chileläisellä Allendea tukevalla Canal 9-televisiokanavalla. Ja oli niin vahvasti poliittisesti kytkeytynyt, että koko perhe joutui myös pakenemaan henkensä edestä. Mutta nämä Soledadin paperileikkaukset sit nähtiin Suomessa myös 70-luvun silloin. 74 Yle muun muassa julkaisi niitä tämmöisessä Viesti maailmalle -ohjelmassaan. Et se oli ehkä semmoinen, millä Suomessa tavallaan hän sai näkyvyyttä aluksi ja tuli tunnetuksi. Ja niissä hän sitten taas pääsi kuvaamaan tai kuvasi Chilen kärsimystä, sitä kaikkea kauheutta, mitä siellä tapahtui juntan ihmisoikeusrikkomusten ja väkivaltaisuuksien takia. Mutta Soledadin hän tavallaan niin kuin eli koko elämänsä aina jossain kahden kulttuurin välissä. Hän kaipasi Chileen, osa sydämestä jäi sinne. Ja kuitenkin sitten hän tuli Suomeen, hänellä oli kaksi lasta,
noin kouluikäistä lasta silloin tullessaan tänne. Et elämä myös sitä alkoi rakentua tänne. Hän oli taideteollisen korkeakoulun opettajana 15 vuotta, toimi hyvin pidettynä opettajana toimi myös aktiivisesti tämmöisen chileläis-suomalaisen tavallaan kulttuurisen dialogin ja taiteellisen vuoropuhelun lähettiläänä. Yhtenä hyvänä esimerkkinä hän siis on 2008 esimerkiksi hän järjesti Santiagossa toimivaan Chilen nykytaiteen museon tämmöisen 16 suomalaistaiteilijan yhteisnäyttelyn Nieve y Sol, Lumi ja aurinko -nimisen näyttely, jossa sitten suomalaistaiteilijoiden töitä oli esillä, hänen itsensä myös mukaan lukien. Ja Soledad sai sitten Suomen kansalaisuuden vuonna 1983 ja sai tunnustusta taiteilijana, muun muassa valtion ylimääräisen taiteilijaeläkkeen ja Lallukassa asui myös, että hän oli hyvin niin kuin sillä lailla tunnustettu kuvataiteilijana. Se, mistä ehkä kuitenkin Suomessa hänet muistetaan myös tosi hyvin, on rautalankareliefit tekniikkana, että toki hän maalasi ja silloin alkuaikoina teki niitä paperileikkauksia, mutta rautalankareliefeissä hän siellä oli sellaisia enkelimäisiä hahmoja, ihmishahmoja ja muita, ja ehkä teemat oli semmoisia yleismaailmallisia sitten myöhemmin enemmän ja hyvinkin jollain lailla omakohtaisia, että siellä hän liikkui semmoisten alitajusten ja ehkä unienkin teemoissa ja varjojen maailmoissa, mutta ne on kuvattu hyvin virtuosimaiseksi näitä töitä ja semmoisiksi niin kuin sekä tosi herkiksi, mutta voimakas ilmaisu säilyi Soledadilla aina. Mutta että hän ei sit lopullisesti koskaan asettunutkaan Chileen, vaikka meinasi niin tehdä, että sitten tavallaan semmoinen kaipuu säily kumpaankin paikkaan ja hän sitten tavallaan eli oikeastaan elämänsä kahden kulttuurin välillä. Että näin niin kuin pähkinänkuoressa, mutta Joo, tässä lehdessä artikkelisi yhteydessä on muutamia kuvia näistä hänen teoksistaan. Jos mennään vähän taaksepäin vielä ajassa, kun tosiaan tämän vallankaappauksen jälkeen chileläisiä pakolaisia alkoi tulla Suomeen, niin heidät otettiin aika varsin suopeasti vastaan. Millainen solidaarisuusliike Suomessa silloin syntyi ja miten Chilestä tulleet kokivat tämän suomalaisten solidaarisuuden? No, pakko sanoa alkuun, kun mä en ole itse ollut vielä en ole syntynyt niihin aikoihin, niin mun tietoni perustuu isäni ja kovin monen muunkin tavallaan kertomuksiin, mitä mä oon kuullut ja myös mitä olen lukenut. Eli solidaarisuusliike oli ihan maailmanlaajuinen ja Suomi siihen osallistui. Ja se oli täällä meillä ihan yli puoluerajojen ulottuvaa. Kaikki eduskuntapuolueet esimerkiksi tunnustivat ja tuomitsivat Chilen sotilasjuntan ihmisoikeusrikkomukset, myös kirkko tuomitsi ne ja tavallaan se oli todella niin kuin voimakasta ja aktiivista se solidaarisuustyö, mitä täällä tehtiin ja varmasti niin kuin ensisijaisesti vasemmistopuolueet, ammattiyhdistysliike SAK, sitten järjestöt kuten Suomen rauhanpuolustajat on ollut siinä ensisijaisia toimijoita. Suomi-Chile-seura, joka oli perustettu edellisenä kuuna, eli se elokuussa 1973, oli tosi merkittävä tekijä silloin 70-luvulta alkaen jo. Kansalaisjärjestöt ja sitten opiskelijat, siis ylioppilaskunnat, muun muassa Helsingin yliopiston ylioppilaskunta ja Tampereen yliopiston ylioppilaskunta liittyivät kokonaisinaan tänne Suomi-Chile seuraan ja kouluissa esimerkiksi järjestettiin ihan kouluhallituksen tukema tämmöinen solidaarisuuspäivä noin kuukausi vallankaappauksesta, joka oli Allenden muistoksi omistettu, että se on varmasti ollut sellainen vahva sukupolvikokemus
se solidaarisuusliike. Mutta mielenosoituksia tehtiin, tukimielenosoituksia, solidaarisuuskonsertteja ja varainkeruukampanjoita. Ja tässä ei voi olla mainitsematta esimerkiksi laulufestivaaleja, joka oli sellainen vuotuinen tapahtuma, mitä syksyisin aina järjestettiin. Myös Viktor Hara-festivaaleista, tai sekin, silläkin nimellä ainakin jokin niistä kulki, mutta siihen aikaan tänne tuli muun muassa Kilapajun, Inti Jimani, tällaisia yhtyeitä Chilestä, Agitprop, tietysti suomalaisista, ja toki monia muita, mutta laulufestivaalit oli yksi semmoinen näkyvä kulttuuritapahtuma. Kuvataiteen kentältä haluan mainita semmoisen kansainvälisen solidaarisuusmuseon, joka oli tällainen hanke, joka aloitettiin itse asiassa 71, eli 2 vuotta ennen Allenden kuolemaa, vallankaappausta. Se alkoi Chilessä. Ajatuksena oli siis se, että Santiago de Chilessä haluttiin perustaa tällainen museo, joka tukisi Allendea ja uutta tietä. Ja siihen osallistui siis taiteilijat lahjoituksillaan, lahjoittivat töitään ympäri maailmaa. Muun muassa Joan Miró Espanjasta lahjoitti siihen työnsä. Ja tietysti vallankaappaus vuonna 1973 tämän poikkasi ihan täysin, mutta sitten se jatkui tämmöisenä, nimi vähän muuttui vastarintamuseoksi, ja eri maissa sitten, Euroopassa, Yhdysvalloissa jopa myös, latinalaisen Amerikan eri maissa, ja jopa Japanissa, ja myös Suomessa, Helsingissä, niin järjestettiin tämmöisiä paikallisia näyttelyitä, missä oli tämä sama idea, eli taiteilijat kustakin maasta lahjoittivat töitä näihin näyttelyihin, ja ajatuksena oli se, että diktatuurin jälkeen ne sitten lahjoitetaan takaisin Chileen. Eli se oli tämmöinen valtava maailmanlaajuinen solidaarisuusmuseo kansainvälinen. Ja Suomessa se tehtiin 79 taidehallissa. Muun muassa satuin katsomaan, sehän museo on edelleen olemassa, ne työt sitten tosiaan lahjoitettiin sitten diktatuurin jälkeen 17 vuotta, kun diktatuuri oli kestänyt, niin ne löytyy edelleen tästä solidaarisuusmuseosta Santiago de Chilestä, että siellä on muun muassa Kimmo Kaivannon grafiikkaa Suomesta ja muitakin suomalaistaiteilijoita, ketkä on siellä osallistunut. Solidaarisuus, mä haluan vielä, on mun mielestä niin kuin tärkeä tuoda se esiin, että se oli sekä ruohonjuuritasolla ja ihmisten niin kuin järkytys oli suuri, kun Allende menehtyi. Ja tänäänhän, nyt tällä viikollahan tullut esiin, että tämä Allenden kuolema ei, se on ollut lavastettu itsemurha, että nyt siitä on tullut ihan uusinta tutkimustietoa, että sekin on ihan pakko mainita tässä yhteydessä, mutta että se oli järkyttävä kokemus. Suomi pienenä maana sitten erottu sillä lailla, että tämä oli hirveän aktiivista, ja tänne perustettiin tämmöinen ihan kansainvälinen komissio, siis kutsuttiin myös Chile-tribunaaliksi. Tänne tuli kansainvälisiä asiantuntijoita tutkimaan näitä juntan ihmisoikeusrikoksia, ja ajatus oli se, että siinä niin kuin selvitettiin, mitä siellä tehtiin näkyväksi, mitä siellä oli tapahtumassa, ja annettiin ihan raportteja Chilen tilanteesta. Luotiin painostusta junttaa kohtaan, että tämä komissio toimi Suomessa vuodesta 1974 aina vuoteen 1988 asti. Et se on ollut sellainen merkittävä juttu. No, nykyään Suomessa on chileläistaustaisia jo toisessa ja kolmannessakin polvessa, joihin itsekin lukeudut. Miten chileläisyhteisön nuorempien polvien keskuudessa muistellaan noita tapahtumia, ja millainen tämä Suomen chileläisyhteisö nykyään ylipäänsä on? Suomeenhan tuli silloin 73 noin 180 vähän päälle pakolaista, ja heistä, niistä, ketkä silloin tuli, on noin 30 tällä hetkellä täällä. Eli moni lähti pois. Et nykyään noin 500
chileläistä asuu Suomessa ja näihin lukeutuu sit myös tämä toinen ja jopa kolmas polvi. Voi ehkä sanoa, että yhteisö on niinku muuttunut aika paljon ja on uusi sukupolvi. Ja joukko on aika kirjavaa, että moni on tullut myös sitten ihan töiden takia ja muista syöstä tänne Suomeen, mutta jos kysyt, mitä kuuluu, niin sanoisin, että hyvää, koska tänä syksynä, tämä on ollut tosi aktiivinen syksy, musta tuntuu, että tämä on jollain lailla luonut niin kuin ihan uuden maaperän ja pohjan toiminnalle. Totta kai sitä on ollut vuosien aikana myös 70-luvun jälkeen, mutta että tämä 50-vuotisetappi vallankaappauksesta sai aikaan sen, että tällainen hyvin aktiivinen ryhmä alkoi jo 2 vuotta sitten järjestämään tämän vuoden tapahtumia. Nyt syksyllä on ollut ihan valtava määrä ja koko ajan on meneillään sekä Helsingissä, Tampereella ja Turussa näyttelyitä, keskustelutilaisuuksia, konsertteja, julkaisuja. Eli yhteisö on aktivoitunut, mutta se, että noin kokonaisuudessaan, niin totta kai on tosi erilaisia elämäntarinoita ja näin. Tapahtumia on ollut tosiaan pitkin vuosia jo tässä, ja yleensä varmaan sillä on eniten kokoontunut aina tässä kansallispäivän 18. syyskuuta. Silloin aina on juhlittu niitä, mutta sitten Chilessä oli tämmöiset protestimellakat ennen koronapandemiaa 2019 todella voimakkaat ja ne väkivalloin koitettiin tukahduttaa. Ja silloin oli myös Helsingissä ja muissakin kaupungeissa semmoinen tavallaan uudelleen aktivoituminen tämän yhteisön taholta, että järjestettiin tukimielenosoituksia ja tapahtumia, jossa haluttiin tukea silloista tilannetta, mutta että yhteisö on olemassa ja voi oikein hyvin siinä mielessä kyllä, että täällä tehdään asioita paljon. Joo. Mm. Joo, kiitoksia Elisa Vistuvalorka. Mainostan sitten vielä tätä kulttuurivihkojen juhlanumeroa. Siinä on tosiaan laajasti käsitelty tätä kulttuurivihkojen 50-vuotista historiaa. Haastattelussa on muun muassa elokuvatuottaja Klaas Olsson, joka oli perustamassa kulttuurivihkoja 50 vuotta sitten, ja entisiä päätoimittajia, kuten Anssi Sinnemäki ja Tuomas Kilpi ja Johan Alén. Ja sitten tosiaan Chile-teemasta, niin Elisan artikkelin lisäksi muun muassa on diplomaatti Tapani Broteruksen haastattelu, joka Santiagossa silloin vuonna 1973 oli pelastamassa chileläisiä pakolaisia. Ja me kulttuurivihkoissa ollaan oltu aktiivisia näiden Chile-tapahtumien osalta, mitä on järjestetty tänä syksynä. Meillä oli muun muassa konsertti, missä oli Inti Illimanin perustajajäseniin kuuluva Markelo Koulon esiintymässä. Ja 7. marraskuuta järjestämme latinalaisamerikkalaisen kirjallisuusillan, jossa esiintyvät runoilijat Asta Piiroinen ja Katariina Vuorinen esittää nimenomaan Chilestä vaikutteita saanutta runouttaan sekä suomeksi että espanjaksi. Ja suomentaja Einari Aaltonen kertoo Roberto Bolaños teosten kääntämisestä. Ja tätä kulttuurivihkojen juhlanumeroa on myynnissä täällä Kultin osastolla 10 € messuhintaan. Ja vanhoja kulttuurivihkoja on tuolla myös ilmaisjakelussa. Kiitoksia Elisalle ja kiitoksia yleisölle. Kiitos. Kiitoksia Kultille. Kiitos.